Moi, tervetuloa. Nyt on mun kanavan synttärijuhlan ensimmäinen osa. Ja tules tänne. Stop. Noniin, joo, tässä on auton renkaita. Vaihdetaan, tai siis otetaan, että ne voidaan vaihtaa. Ja otetaan sitten ensimmäinen rengas kantoa. Näin. No niin, toinen rengas tulossa. Joo. Taas kertoo tähän maahan. Sitten ihan by the way yksi juttu. 120 tilaajaa, niin mä kerron, treenaanko mä vai enkö. 120 tilaajaa, niin kerron. Ja miksi ajattelin kertoa treenaan? Ja ajattelin kertoa ihan silleen, koska mä olen sanonut yhtenä päivänä kommentin tällaiselta kanavalta, mitä Ekimies fanpage. Älkää siis tulekaan kysykö, mistä se nimi tulee. Ja sen kanavan kuvakkeena oli mun videon pikkukuva videosta shokeeraavan hyvä. Jää silleen niinku. Ja et nyt kertoo, että treenaanko vai koinko. Joo, sit seuraavaksi renkaat. Pitää saada tuolta ulos tuolta. Että tähän kottikärry heitään. Yksi. Käydään hakemaan toinen. Pyöri. Seuraava video, se on selkäkässäri, että saa kuvaa. Kuulethan meidän niinku flown mukaan. Ai se kuvaa. No niin, sitten viedään renkaat autoon. Ja sitten niinku jos vaikka ole hetki, Matti. No niin. Hyvin menee, vielä toinen rengas, vielä tuonne sisälle, niin lähdetään hakemaan lisää. Ja sitten lähdetään hakemaan vielä kaksi vikaa rengasta. Ai että kun kaikki sen on niin ylpeä, että kun 4K-sääli kuuluu vähän nostaa painoja, niin tässä kohtaa renkaita. Tekee hyvää lihaksille. Ja kun ei enää olisi niin järkyttävän painaviakaan. Joo, sitten vielä renkaat tänne auton kyytiin. Ja voila! Kuulakulla Zero Sugar. Ja katsotaan lasiin. Verrataan, ettei kuohu yli. Ja noin. Nyt on hyvä. Jatketaan sitten kohta. Ihan pikku hetki muuten. Joo. Toinen kissa. Moi vaan, sano kameralle moi. Tää kissa on siis just ihan rakastunut muhun aina. Siis se tykkää se mun tukasta. Mä en tiedä, mitä haju siinä on, mikä sitä kissaa innostaa. Mut ihan kiva, että se rakastaa mua. Joo, mut tää video se tulee olla pitkä, koska tää on kuitenkin synttärivideo mun kanavalle. Mut joo, jätetään taas kohta. Ja minkä ihmeen takia me on koklaa glögi-lasista. Tämähän on sellainen glögi-lasin jalusta ja tässä on se itse glögi-lasi. Joo, jotkut voisivat miettiä, että rikkoinko mä tämän glögi-lasin? Ei.
tää lasti on irrotettava ja jos te sattuu käymään tälleen, niin te voitte vaan tunkea se takaisin tuohon jalustaan. Se tulee toimimaan silleen. Taas näitä ihania lifehackeja, mut joo. Moi moi! Mut kuten huomaatte, eri kissa, erilainen paikka. Tää on mun synttärijuhlintapaikka ja tää on aika tällaista mun perusvloggailua, mut hei. Kyllä nyt synttärit pitää jotenkin juhlistaa Jumalan kaukolaa ja pitämään erilaista siemenestä kissaa sylissä. Kohta tapahtuu jotain kivaa, mutta sen te näette ihan kohta. Ja sitten teille kaikille katsojille lahja minulta. Nimittäin timantti. Ja sitten mä säädän teidän kaikki olemat tämän lasia. Ja sitten nyt käydään läpi, mitä videoita mä oon tässä kuluneen vuoden aikana tehnyt. Voidaan vaikka aloittaa, että mä oon tehnyt kanavaesittelyä sun muuta. Polttorofin tapahtumia, Minecraftia, Fortnitea, Killing Floor 2, Ghostbustersia, monia erilaisia pelivideoita. Myös paljon vlogia on tullut, kuten vaikka kuinka iskee nainen, kuinka iskee mies, ikimiehen parkour-liikkeet ja sitten niinku kaikkea hienoa. Ja sitten on myös tullut noin ninjakoulut ja älä kokeile tätä kotona. Ja nyt kaikkea mitä ihminen voi ikinä vaan toivoa ja keksiä. Kesäistä, kesätukkaa ja valintojen vaikeutta sun muuta. Ei onnistu yrittää liikaa mökkivlogeja ja pari GoPro-videotakin. Kommentoi muuta tulosta, kun mä saan sen ensin editoitua. Ja. Kiitos kaikille teille, jotka olette tilannut mun kanavan ja katsonut mun videoita. Se on todellakin ihanaa nähdä, kun ihmiset katsoo niitä ja kommentoi. Mä lupaan jatkaa jatkossakin videoiden tekemistä ja teidän viihdyttämistä. Ja unohtu. Ja mä lupaan, että videot tulee aina muuttumaan jokaisessa videossa. Et mä en jatka samaa rataa. Joo. Mut tää oli tässä. Me nähdään seuraavan videon parissa.